Heimojohtaja Tanne Turkulainen, olette olleet 50 partiolaisen kanssa reissussa. Kuinka teillä on mennyt? Joo, minusta meillä on mennyt tosi hyvin, että keli on ollut nyt aika suotuisa meille, että yöllä on vaan satanut ja ei oikeastaan silleen päivällä ja on ollut aika lämmintäkin, niin on pystynyt näyttämään just se, mitä halusinkin, eli miltä näyttää niin kuin järvet silloin, kun aurinko paistaa ja pääsee saunomaan ja uimaan ja tämmöistä. Niin. Ja näyttää siltä, että myös Savonlinna näyttää parhaat puolensa nyt sitten ainakin kelin suhteen niin näille vieraille. Minkälaista ohjelmaa teillä on ollut? No, meillä on sovettu kirkkovennellä tuolla Punkaharjulla ja sitten ollaan käyty katsomassa Kerimäen kirkko ja sitten ollaan ihan uitu ja saunottu ja nyt olisi sitten pientä tämmöistä kaupunkisysteemiä täällä Savonlinnassa. Kaikki osallistujat ovat ulkomailta. Mistä maista he ovat tulleet? No, meillä on pienporukka Ranskasta ja Norjasta ja sitten isommat porukat Italiasta ja tuolta Portugalista ja sitten oli vielä semmoinen 10 taitaa olla vielä tuolta Isosta Britanniasta. Kuinka ohjelmanne jatkuu tästä eteenpäin? No, mennään tuonne Tervastuvalle uimaan ja saunomaan ja sitten lähdetään aikaisin aamulla tuonne Evolle ja siellä sitten jatkuu ihan niin kuin leirinä, minne tulee sitten nämä kaikki polut ympäri Suomen. Mitä ulkomaalaiset partiolaiset ovat tykänneet Suomesta? No, ainakin muutamat italialaispojat julisti Tervastuvan laiturilla syvää rakkautta Suomeen noustuvaan järvestä ja hyppäsivät uudestaan sinne, että kyllä ne on kai tykännyt. Kiitos. Kiitos.